Te olette kaikki aloittaneet samalla kurssilla noin 50 vuotta sitten. Kyllä. Tasa 50 vuotta sitten. Mitä muistikuvia teillä on ensimmäisestä harjoituksesta? Ensimmäiset harjoitukset oli, että kaikki oli mukana harjoittelemassa, siis vanhemmat, koska se oli ehkä toinen vuosi, milloin tämä harjoituksia kurssi pidettiin. Ja silloin kaikki mukana, ettei ollut pelkästään aloittelijoita siinä, vaan siinä oli paljon mukana. Eli me oltiin sellainen joukko, ehkä puolet oli peruskurssilaiset ja toinen puoli oli siis vanhempia harjoittelijoita. Täytyy myöntää, että ei niin yksityiskohtaisin muista, että oli harjoituksia, mutta niin, joo, kyllä silloin oli sillä tavalla, että kaikki harjoitteli yhdessä. Ja peruskurssipäivät oli, mutta siellä oli paljon. Joo, kyllä se oli. Meillä tuli hyvin tiivis yhteisö siinä alussa. Miksi juuri Aikido? Aikido oli kyllä ihan sattuma. Vain ystävä kysyi, että lähdetkö katsoa näytöstä, että täällä on tällainen näytös. Sitten yhdessä ja sepä jäi. Ja aloitin siitä. Se olisi voinut yhtä hyvin olla, että Juno tai Sarate. Mutta se tarjosi mulle, että mennään katsoa Aikido näytös. Mä olin hölkännyt ja kävin juoksemassa yksin puistossa pururataa. Keskuspuistossa ja kyllästyin siihen, oli keväällä sitä kiertänyt ja sitten, että jotain muuta mä haluan tehdä. Mutta mä en halunnut urheilusta pääosaa elämääni, eli minkään kilpailulajeihin. Mulle se oli ihan puhtaasti kunnon ylläpitämistä varten. Ja sitten raitiovaunussa iltapäivällä istuessani lueskelin silloista iltapäivälehteä ja siellä oli ilmoitus, että laji esittely ja kurssi ilmoittautuminen. Ja mikä on Aikido? Minkälaista se on? Mä olin etsinyt sitä uutta lajia ja mä menin katsomaan. Ja siellä sitten puhuttiin niin, että se vetosi minua ja ajattelin, kun oli tuossa, että onko aina jatkanut. Päätin, että mä vuoden harjoittelen ja sitten katson, että jatkako vielä. Mira. Joo, no mulla oli yksi ystävä, joka oli aloittanut vuosi aikaisemmin ja mä halusin oikeastaan oppia heittämään ihmisiä. Mun mielestä se oli se hieno. Mä olin vähän kokeillut judoa ja mun mielestä oli hieno, mutta kilpailemattomuus oli se valtti, että aikidosta otet paljon. Mikä on saanut teille jatkamaan näin yli 50 vuotta? Silloin, kun mä olin vuoden treenannut, niin en mä tiennyt mitä Aikido on. Siinä niin tehtiin jotain tekniikkaa, mutta mikä tämä juttu on? Niin puhutaan kaiken näköistä ja mä ajattelin, että 3 vuotta, että kun sitten mä oon 3 vuotta täyteen, niin mä uudelleen on tämmöinen tarkastelun paikka. Ja sitten kun mä olin 3 vuotta täyteen, niin mä olin niin edelleen niin vähän se, että mitä tämä niin oikeasti on. Oli liikkumista ja kaikkea tämmöistä, mutta oli sitten kaikennäköistä ja muutakin teoriaa siinä mukana. Ja niin, oli vähän semmoinen, kävin harjoituksessa ahkerasti. Silloin meillä oli niin, että ne, jotka oli 5 kertaa viikossa harjoitteli, niin ne oli aktiiveja, jotka harjoitteli 3 kertaa viikossa, niin ne oli satunnaisia kävijöitä. Miten harjoitus? Pysy täällä yli 50 vuotta. Jatkijärjestys koko ajan on tultu, että on voinut oppia jotain uutta. Aikido on taitolaji siltä vaan. On kyse jostain taidosta. Ja sitten aina on tullut joku esikuva, joka on tehnyt siltä tavalla, että vau, mäkin haluaisin osannut tehdä tuolla tavalla. Ja sitten vielä, että on ollut harjoittelukavereita, joiden kanssa se on ollut mielekästä harjoittelua. Olen myöskin harjoittelun päälle ja sitten vähän muuhun. Sitten se on vaan nekin. Joo, se mulle niin kuin pitemmälle sitten vei sillä lailla, että kun oli harjoitellut ja näki sitä järjestelmällisyyttä. Ja sitten olin kuukauden Saksassa harjoittelemassa, niin
ja sitten ei ollut elämässä mitään muuta kuin se harjoittelu vaan. Niin silloin näki sen opettajan niin kuin järjestelmällisen, miten se tutki asioita ja opetti niitä ja näin. Ja se teki aika niin kuin sellaisen vaikutuksen, vaikka silloin hän teki hirveän hyvin ja näin, mutta se ei ollut niin kuin minun tapa silloin, että myöhemmin löytyi. No, mä en ole koskaan oikeastaan ajatellut lopettaa, eli se ei ole koskaan ollut mun ajatuksessa, et en tiedä miksi on jatkanut, mutta siis mä aina vaan treenannut ja yrittänyt, että se lopetussana ei ole tullut mun mieleen. No, on ollut hiljaisempia jaksoja, kun olin raskaana ja ollut lapsia, mutta en ole koskaan lopettanut. Eikä ole tullut mieleen, että pitäisi lopettaa. Ainakaan vielä. Mulla oli ehkä siinä 5 vuoden harjoittelun kohdalla, että siinä oli semmoinen katto, että mitä hän tekisi. Mutta sitten niin, tapasin aikidon opettajan, joka teki suuren vaikutuksen ja näytti niin, sitä suuntaa silloin. Sitten halusin tehdä niin, vähän niin kuin Harri sanoi, että näkee jonkun tekemän silloin, joka tekee vaikutuksen. Sen jälkeen ei ole ollut aina, niin kun oppii jonkun jutun, niin sitten aukeaa uusia asioita.